pitäisi ihan järkyttävältä ainakaan kuulostaa. Mut joo, miten sitä UV on mennyt? Miten sun UV meni? Vuosi. Meni. Mulla meni aika kivastikin. Olin parin kaverin ja siskoni kanssa. Näimme paljon raketteja. Joo. Oli hyvä UV. Ja nyt on uusi vuosi. Uusi vuosi 2026. Mut mä en nyt tehnyt tänä vuonna mitään vielä. Mä oon kattonut vaan pirun peliä. Niinku koko eilisen esimerkiksi katsoin vain pirun peliä. Mä en tehnyt mitään muuta tyyliin. Kävin lenkillä, mutta siis silleen valvoin johonkin 5:30 taas. Koska ne jaksot kestää niinku tunnin. Joo. Niin siinä vähän meni sitten pitkäksi taas. Mut ei voi mitään. Ehkä mä nyt koitan vähän parantaa mun rytmiä. Kattoo nyt. Mut joo. Mulla on vähän silleen, että jos mä löydän jonkun kivan sarjan, niin mä vaan jään kattoon sitä. Ja mä en tee mitään muuta. Mä en nyt tässä melkein viikkoon kuvannut videoita. Enkä julkaissutkaan kyllä mitään. Tuli vähän semmonen ahdistus ehkä. Jos ihan rehellisiä ollaan. Tuli vähän semmonen, että entäs joku tuttu löytää nää? Entäs joku mun koululainen niinku kattoo näitä silleen ja nauraa? Niinku mitä mä sitten teen? Menen kotiopetukseen. Mut sit mä olin vaan ehkä silleen, että no vittu ihan sama. Ei mulla ihan hirveästi kavereita kuitenkaan, niin onko sillä mitään merkitystä oikeesti? Niin eihän sillä oikeesti oo mitään väliä. Ja silleen mä sentään uskalla yrittää jotain, okei? Mä sentään yritän. Jotkut ei koskaan yritä mitään, joten mä en voi muuta kuin voittaa tässä. Ja jos mä nyt ollaan kiusaan koulussa, niin jengi on lapsellisia. Ja se kasvattaa ainakin mun luonnetta. Joten silleen mä voin vaan voittaa tässä. Ja varsinkin jos tästä tulee yhtään mitään isompaa, niin eihän tässä oo mitään muuta kuin jotain hyviä vaihtoehtoja. Mut kun tääkin on sen verran pieni paikkakunta kuitenkin, missä mä asun, niin juorut leviää aika vitun nopeasti. Niin se on ehkä vähän semmonen pahempi keissi. Mä koitan miettiä, oliks mulla UV:lta jotain kerrottaa. Käytiin mun siskonkaan paikallisessa mäkkärissä 11 aikaan, 11 jälkeen. Ja se oli aivan täynnä. Niinku pääosin mua nuorempia poikia. Oli vähän raskasta. Se portsari, onko se portsari? No semmonen vartija kuitenkin. Niinku, se vaan kiersi pöydissä ja kävi heittää jengiä pihalle sieltä. Kävi vähän sääliksi häntä. Ja sit UV:nä kans kävi semmonen hauska juttu. Jos ootte kattonut semmonen aikaisemman englanninkielisen videon, missä luin mun viime vuoden deittailusta. Niin mä puhuin siellä siitä yhdestä äijästä, kenenkaan mulla oli juttu useamman kerran. Ja kenenkaan mulla oli tossa juttua vielä silloin viime videon aikaan, mutta me oltu puhuttu hetkeen. Niin mä poistin sen UV:nä. Olen ylpeä tästä, että poistin hänet.
semmonen juttu, että vaikka mä poistin sen, niin se addas mut uudestaan. Ja mä nyt addasin sen takaisin. Kello oli joku 5:30 aamulla, kun mä addasin sen takaisin. Ja sit se vaan kysyi, että miksi mä olin poistanut sen. Mä olin tosi aikuinen ja vastasin vaan, että siksi. Vähän silleen hävettää, mut se ei vastannut siihen mitään, eikä se koskaan kehtinyt kattoo sitä viestiä. Koska ei poistaa sen mun kaverilta diskotyypin ennen kuin se ehtii savaamaan sitä. Eli olin todella aikuinen tässä tilanteessa. Mutta ei voi mitään, ihan sama. Silleen ihan sama oikeesti, en ole koskaan enää näkään kuitenkaan. Ehkä ohi mennä, mutta ei se nyt oo niin paha. Plus mä en nyt halua sitä samaa ihmistä mukaan tähän vuoteen. Se on ollut mukaan niin pitkään, niin mä en vaan enää jaksa. Että parempi näin. Mut joo. Uuvana ei ole oikein mitään muuta ihmeellistä tapahtunut. Tapasin mun kaverin poikaystävän ensimmäistä kertaa. Hän oli ihan mukava ihminen, niin olen siitä ihan iloinen kyllä. Ja kävin moikkaamassa. Yksi vanha kaveri tuli moikkaamaan kanssa nopeasti. Niin oli kiva nähdä sitä. Mut eipä kai oikein mitään muuta ihmeellistä. Mun siskolle meillä yötä. Ei sillä mitään erityisen spesiaalia. Tää on ikivanha aurinko. Onks tää edes aurinkopuuteri? Kai tää on aurinkopuuteri. Ja varmaan siis vanhentunut joku 50 vuotta sitten. Mutta mä käytän tätä edelleen, koska tätä on siis ihan sairaasti jäljellä vielä. Ja tää on siis, mä käytän tätä niin kuin mun luomilla. Jos mä meikkaan silleen enemmän, niin mä vaan koska mä siis tällä mä rakastan leikkiä. Glitter on niinku mun lempiasia leikkiä mun naamassa. Niinku jos mun luomet niinku
siis kynttilän alunen tommonen, mistä tulee niinku valoa pohjasta. Joo. Mitä mä oon aikaisemmin maistunut matolla. Ja mulla on ollut mun puhelin yhden jakkaran päällä tossa. Mä nyt päätin, että mä haluan vähän kovammin istua. Mut mä myös nyt kuvaan vähän silleen parempaan aikaan. Kello ei oo vielä vissiin 10. Niin saan tän ehkä julkaistua niin kuin tän päivän puolella, eikä me aamulle. Mitä mä oon nyt kattonut noita mun tilastoja. Kai noin tilastoja, en mä tiedä. Mut kuitenkin niin ainakin noin mun 2 aikaisempaa videoa on saanut ihan kivasti näyttökertoja ja tykkäyksiäkin on tullut ihan silleen söpösti. Ja olen kyllä jokaiselle teistä todella kiitollinen, että olette katsoneet ja tykänneet. Että ei kai tässä. Sehän ootte ehkä huomannut, ootte varmaan huomannut, että mä tykkään siis naputella kaikista eniten. Koska se on niinku mun lempitrikkeri. Ja se on jotenkin tosi helppo ja niinku kuulostaa vaan parhaalta mun mielestä. Mutta mä koitan nyt tehdä kaikkia muitakin ääniä. Mä en vaan kauan jaksa tehdä samaa ääntä. Niin se vaihtuu aika nopeasti, mutta toivottavasti ei haittaa. Mä ite katon ehkä eniten jotain roleplay-videoita. Tai sit ihan vaan jotain perusepöttelyvideoita. Ja roleplayt on niinku varsin tämmöstä hauskat. Mä tykkään nauraa myös aaseen videoiden takia. Mä katon niitä ehkä enemmän mielenkiinnosta sitä niinku tarinaa kohtaan. Kun itse sitä varten menisin nukkumaan sen videon takia. Esimerkiksi, mikähän sen naisen nimi on? Onko se Jaden ASMR vai ASMR Jaden? Sillä on useampi kanava. Mut kuitenkin mun mielestä se on jenkeistä. Niin se tekee semmosia tosi hauskoja ja niinku juonellisesti hyviä roleplay-videoita sen toiselle kanavalle. Niinku pelkästään roleplayta. Sit sillä on kans toinen kanava, missä tekee kaikkea muuta. Ja sit sillä on myös niinku semmonen ei ASMR-kanava. Mut sen roleplayt on niinku ihan parhaita. Mä katon niitä niinku heti kun ne tulee. Ja mä oon katsonut sen varmaan kaikki videot. Niinku vähintään 3 kertaa kaikki. Mä vaan niinku rakastan häntä. Ja kun se niinku jatkaa samaa juonta, mutta kaikilla eri hahmoilla. Jolloin se juoni vaan niinku kertyy ja kertyy ja kertyy. Ja mä en enää pysy perässä edes kaikissa. Mut ei mua edes haittaa, koska ne on vaan niin hyviä. Mä ostin Tajoveden laivalta joku ehkä 2 kuukautta sitten ja tää on niinku ihan todella lopussa. Ja tää ei se ainoa ajovis, mitä mä käytän. Mutta ei kai siinä.
aina mikään maidon suurin ystävä, niin se maistuu aika tosi maitoselta. Ja siinä varmaan siis on kyllä jotain just maitoa tai tämmöstä, mut se ei aikaisemmin maistunut siinä. Niin se oli ehkä vähän pettymys, mutta ehkä mä selviän tästä kauheudesta. Mulla alkaa koulu niinku 3 vai 4 päivän päästä. Mä en niinku jaksais. Mä en niinku oikeesti jaksais. Mut samaan aikaan mä vähän haluaisin kyllä kouluun, koska mulla ei oo mitään tekemistä lomalla. Niinku koulussa mulla on taas sit liikaa tekemistä. Niin mua ei nappais. Se olisi ihan ok, jos mä voisin herätä tyylin 10 ja lähteä koulusta 2. Mutta mä en niinku jaksais mennä 8 ja päästä 4. Mutta nyt mä oon menossa sinne Opolle puhumaan sitä mun tosta niinku lukion pidentämisestä. Niin ehkä se mun lukkari sit vähän helpottuis. Ainakin nyt vaikka ensi jaksossa. Ja varsinkin 5. jaksossa. Mulla on 5. jakso ihan sairaan rankka. Mä varmaan tänään vielä kuvaan toisen videon, jos mä jaksan ja kerkeen. Missä mä puhun varmaan vaatteista. Tai esittelen jotain mun vaatteita. Semmosia uniikeimpia yksilöitä. Mut se on ihan 50-50, et jaksaks mä vai en. Ja kerkeenkö mä haluaisin tänään aikaisemmin nukkumaan. Mut ehkä mä kuitenkin katon pirun peliä. Mun pitäis oikeesti korjaa mun rytmi. Se on siis ihan suoraan sanoen ihan paska.